Hutaustreenin valmistelu. Tänne hetki. Ottaa tätä alaa aukoa. Mulla on tapaisesti nauhalla tästä on ihan sairaan hienoja kuvia. Kai sä laitat näin jako johonkin. Joo, mä mietin just, pitääkö kamera jättää tohon johonkin ja video päälle. Niin, ottaa niin kauan kuin mahtuu ja kestää akkua. Niin. Harmi, kun ei pistänyt tuoretta akkua. Menkää lisää sinne, niin mä otan pienen pätkän videolle ennen kuin menee itse. Kalle kelluu hyvin. Ne ei halua selvästikään tulla edes pois tuolta. Sinne se vaan meni. Jää murtuu tässä selvästi alla, tässä reunassa tuntuu. Niin. Vielä Teemu lilluu. Kelluu liiankin hyvin. Äsken vaihtaa niinku tälle laidalle, missä on tää vähän myötäisempi valo. Sinne ne menee! Kyllä ne on niinku pikkulapset leikkii siellä. Eikö siellä ole kylmä? Ei oikeastaan ollutkaan. Sormet palelee vähän tässä. Mutta se ei ihan ole tasapainoa. Nyt se näyttää ihan hyvältä, kun sä oot tossa asennossa. Miten sä sitten teet? Hiukan kato näin. Ei se näytä sille tänne. Mun pitää nojata vähän taaksepäin. Joo. Niin sit se on ihan jees. Mä voisin sit yrittää heittää. Pitäisikö mun tulla? Otetaan tuota jää auki. Yritäkää vaan. Täällä tärskyy aina välillä, kun joku täällä menee. Saanko mä heittää mun köyden? Joo. Tuossa ilman maskaleita. Tuossa oli jos heitettiin köykeälle. Tuossa vedestäkään sinne. Tässä on, voitte kokeilla osua tähän. Ai sinne osuu. Heitäpä sä ja Teemu. Teemu. Se on kiinni vielä. Sun täytyy avata sitä cardboardivantia. Joo, ota kiinni toisesta päästä. Aukosta ei se lentää. Väärinpäin jo. No nyt viskasit. Ihan meni vikasta, mä yritin tonne. Hei, älä tota. Älä hei kisko. Mä yritän, mä tuun tälle. Kylkiasento. Siihen jäi räpiköimään kyllä. No niin, hyvä. Ihan en ehtinyt mukaan siihen veteen menoon tossa, kun käsineetkään sen rupesin kuvaamaan. Ihan umpeluksi. Tää painaa tää reppu niin paljon. Eikö se kellota sua? Niin ettei kellota. Kun mä päästy ilmaan pois, niin miten mä saan tän enää ilmat? Yritä mennä niinku sykeröön ja sit... Mitä ei mä tullu. Laita kädet suoriksi ennen kuin aloitat. Ja sit jalat tänne taaksepäin. Sitten saa jalat taaksepäin ja sit kerros, mä saan tän tyhjäksi. Tuntuu, että tää kellottaa näin hyvin. Onko se vaan tää reppu, joka jo näin hyvä? Joo, on. Pikkasen tälleen kääntää. Ihan menee nenälle. Jotenkin pitäis korjata. Mulla menee kans. Mulla oli ihan sama efekti. Nyt se on kellut aika paljon ylös. Se ei ole ihan ollut, se ei ole ihan kiinni. Kyllä se itse asiassa on, se on noussut hyvin vähän tuosta vyötäröltä. Tässä se oli ollut, niinku rimmit menee melkein näin. Ei se noussut, ei se ole 10 senttiä tuosta vyötäröltä noussut. Se näköjään riittää tuosta suoraan. Kyllä. Ja ehkä sit just uintipotku. Pitäisikö mä yritän sillä kyljellä? Kyllä mitenkään.
Kädet tällään, niin se vei alle. Pikku pomppu jaloilla potkaisee vähän sen, niin se saa paremmin. Sitten sä ylös sieltä. Siellä on tuolla jossain läpille. Sormia paveltaa. Joo. Kyllä se on hyvä asia. Kello 5 on aika lähellä. Niin mitä kello 5 tarvitaan? Iltapäivä T-kukkunen on sit paikallaan. No näköjään. Aurinko lämmittää ja... Niin. Aika mukavaa. Lepposa meininki. Koska ei oo tullu avannossa juotua vielä. Oisko tarjoilu paikalla? Ois me ottanut termopullo mukaan. Hyvä vastavalokuva. Oho, sehän tuli sieltä. Hitsi, näkyyköhän se videolla? Miten se tuli noin hyppäämällä? Loppuu akku. Liian nätisti. Eikö se käännä sua? Vähän etukenoon, että sä oot jalat tonne pohjaa kohti, niin mitä se sitten tekee? Mä luulen aika helposti varmaan kippaus voi. Kääntää! Kääntää! Mä voimakkaan mitä mun oma reppu. Jos meillä on nyt tämä uhri, joka on tässä jäädön luona, ja jos tämä jäädön nyt kestää, niin mä yritän tietysti kääntää niin, että saan taas sellaisen asentoon, ettei mikään tartu siihen jäädöunaan. Ja ehkä mä saan jopa vedettyä ylös. Tässä tapauksessa mä saisin vedettyä ylös, mutta joskus ei.